Moikka kaikille, hyvää iltaa. Tuli päätetty, että teen tämmösen pienen videon teille, mikä on tämän päivän viides video. Muistaakseni en koskaan aikaisemmin tehnyt viittä videoa samana päivänä, jolle väärin muista. Ainakin, jos olen tehnyt, niin siitä on ainakin helvetisti aikaa. Oi perkele! Niin ei siitä. Sen takia lähdin tätä video tekemään, koska Porin S voitti, jes, tänään. Sen kunniassa mä laitan pien teille hyvän laulun, mutta parhaan. Nyt sykkii pata sydän, voittoon asti taistellaan. Periksi ei anneta milloinkaan, voittoon asti taistellaan. Nyt sykkii pata sydän, voittoon asti taistellaan. Periksi ei anneta milloinkaan, voittoon asti taistella. Nyt sykkii pata sydän, niin tuulin rannikolta, tehtainen laadilta, sitä vastaan taistellaan. Niin nousee löydä kansa, kaikella voimallansa, kaadukaan ryö, viissasi rautaa, voittoon asti taistellaan. Periksi ei anneta milloinkaan. Semmonen laulu. Ja tänään voitti päätty jatsi peli tasan, virallinen harjoituspeli tasan 0-0. Jes, olen siihen tyytyväinen, koska oikeutettu tulos. Ei mulla tässä muuta. Palaillaan seuraavassa videossa, mikä tulee huomenna aamusta. Johonkin aikaan. En tiedä vielä mihin aikaan. Moro. Illan jatkoa kaikille.